missä siintä satumaa. Tosiaan olen Heikkisen Antti, juonan tämän illan. Olen tässä mukana syystä siitä, että ensi kesänä Siilinjärven Onnenmaassa esitän Tenhoa. Saan turpaani lavalla. Surffailen kahden naisen välissä. Elämä menee ihan päin pyllyä siinä. Eli ihan niin kuin luonen roolia näyttelen. Ja sen enemmittä itsestäni jaaritteluitta minulla on suuri ja valtava ilo pyytää tänne pöydän ääreen illan tuomaristo. Aloitetaan kauneimmasta päästä, eli emme kutsu Ismoa lavalle, vaan kutsumme Tarja Walterin, jonka perässä välittömästi seuraa jompikumpi meidän tämän illan herrasmiehistä. Toinen heistä on seisomassa, olkoon se V.P. Lehto, Siilinjärven teatterin puheenjohtaja. Ja viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, mies, joka ei ole pukeutunut Hugo Bossin pukuun, vaan mies, joka on pukeutunut Timo Lavikaisen pukuun, Ismo Apel! Tässä vaiheessa varmaan paikallaan vielä kertaalleen kertoa, että mitenkä ilta etenee. Elikkä meillä on, montako meillä oli kilpailijoita viimeinen? 17. Kyllä, 17 kilpailijaa. Jokainen heistä saapuu vuorollaan lavalle, esittää yhden laulun. Siinä ennen tietysti laulua kuullaan vähän, että kuka on kyseessä, mistä hän tulee ja niin edelleen. Ja siinä vaiheessa, kun koko kööri on laulussa esittänyt, tuomaristo vetäytyy alas kabinettiin konjakkilasien ääreen miettimään, että ketkä kahdeksan huomisiltana nousevat finaalissa lavalle. Huomiset finaalistit on valittu. Tällä hetkellä Siilinjärven kunnan tarkemmin varjeltu salaisuus löytyy vissi Ismo Apeli ja V.P. Lehdon käsistä. Joo, meillä oli erittäinkin väkevä keskustelu tuolla alakerrassa tänään. Oli erittäin kaunista ja hienoa tulkintaa ja voimakas peräistä laulantaa meillä tarjolla. Vielä kerran aplodit kaikille laulajille tälle illalle. Kiitoksia teille kaikille. Avara ja pohjaton, se kätkee suuret unelmat ja vihan lemmen maailman, riemujen rikkaus ja surujen... Millaisen merkityksen katsot olevan tällaisella tapahtumalla? No, tämä on itse asiassa erittäin ainutlaatuinen tapahtuma tällä Siilinjärven kesäteatterille ensinkään. Että tämmöinenhän nostaa aina suomalaisen miehen ja naisen itsetuntoa. Nähdä ja kuulla, kun joku tuollain niin sanotusti puskista nousee tähdeksi. Kerrottakoon, mistä on kyse. Elikkä ensi kesänä Siilinjärven teatteri valmistaa Markku Pölösen käsikirjoittamaa, Ismo Apelin ohjaamaa näytelmää Onnenmaa, jonka tärkeässä roolissa esiintyy tango kuningas tai kuningatar. Ja tänä iltana olemme ratkaisemassa sitä, kuka tuon roolin ensi kesäksi saa. Eilen meillä oli semifinaalit 18 laulajasta. Valittiin jatkoon tälle illalle 8 finalistia. Yksi heistä on nyt ikävä kyllä jättäytynyt kisasta pois hyvien syiden takia. Mutta loput 8 ovat paikalla ja he ovat täyttä rautaa, mutta sitä ovat myös meidän tuomarimme, joista ensimmäisenä kutsun paikalle Siilinjärven teatterin puheenjohtaja V.P. Lehto. Tuomaristomme toinen jäsen, Kiuruveden Asko Kallonen ja Jone Nikula tai heidän lehtolapsensa, Ismo Apel, ensikäsä ohjaaja. Kilpailun kolmas mies tuomari.
Näyttelijä monien roolien mies, Markku Pölösen Karjalan kunnaiden myötä koko kansan ortodoksi papiksi noussut näyttelijäohjaaja, Liperin lahja suomalaiselle elokuva- ja näytelmätaiteelle Hannu Virolainen! Ja lisää komeita miehiä paikalle. Ei kun niin, se oli Heikki vielä esittelemättä, anteeksi. Kirjailija Heikki Turunen! Jonka esikoisromaanin simpauttajan julkaisemisesta muuten tulee 40 vuotta kuluneeksi. Käden paikka! Hojaa, hojaa! Mutta mitä olisi tuomaristo, miesvaltainen tuomaristo ilman ihanaa naista? Ei kerta kaikkiaan mitään. Siilinjärven oma tyttö, tangokuningatar Tiina Räsänen. Eli millainen roolisi on ensi kesän näytelmää ajatellen? No, minä olen tuottajana tässä, eli teen hyvin paljon kaikenlaista, mitä kukaan muu ei tee, niin kuin tuo Antti eilen sanoi. Eli kaikenlaista järjestelyhommaa ja markkinointia ja tiedotusta ja sen sellaista ohjaajan apuna siinä. Paljonko tämä tangokilpailu on kerännyt osallistujia, että voiko olla tyytyväinen? Voi olla kyllä tosi tyytyväinen, että eilen oli 18 kilpailijaa ja nyt on sitten 8 jäljellä, että tosi hyvin ja valtavan korkea tasosta porukkaa vielä. Että. Meillä on tiedossa se, kuka on tangokuningatar tai tangokuningas kesällä 2013 Siilinjärven teatterin Onnenmaa esityksessä. Tuomariston tehtävä ei ollut helppo. Tuomariston tehtävä oli äärettömän vaikea. Turunen ehdotti, että veitään pitkällä tikulla. Siihen meidän ei tarvinnut onneksi mennä. Tai onneksi ja onneksi, koska kyllä se äärettömän lähellä oli. Koska siis aivan järjettömän hienoja laulajia. Pitäisikö meidän vielä kerran aplodit antaa heille kaikille? Yleisön ehdoton suosikki oli nimeltään Marianne Juutilainen. Tuomaristolla oli selkeä käsitys siitä, että muutama sana riittää. Mies ja hieno vähäeleinen karisma. Ja voit toinen on tangoprinssi on Voitto Rytkönen. Nyt sitten tango kuninkaallinen, joka sulatti kyllä kaikkien meidän tuomariston syvämmen hienolla, lempeällä ja lämpimällä ja puhtaalla tulkinnalla. Ihminen isolla sydämellä, joka myöskin osaa laulaa kauniisti. Ja se on tango kuningatar on Marjo Sormunen.
Tango kuningatar kruunattiin juuri. Oletko tyytyväinen valintaan? Erittäin, koska alun perinkin olin sitä mieltä, kun ensimmäistä kertaa tapasin tuossa käytävällä, että tuossa naisessa on hienoa herkkää karismaa, semmoista, mitä ei voi opetella. No, oikeita voittajia oli aika monta, mutta kyllä olen tyytyväinen. Hyvin tyytyväinen. Tuli toiseksi tässä nyt. Minkälaiset fiilikset? No, fiilikset on hyvät. Ei harmita ollenkaan, että ei tullut voittoa? No ei, kyllä tämä niinku meitä kolme miestä oli tässä ja pärjäsin näin hienosti. Voitit tämän kilpailun, minkälaiset tunnelmat? No, hämilliset, mukavat, ihana laulaa tangoa. Millä mielin lähdet ensi kesää kohden? No, toivotaan, että ovat tyytyväisiä minuun ja odottavin mieli, että varmasti se, tämä Onnema on semmoinen, mulle on hirveän tärkeä elokuva ja se mielenkiintoinen projekti varmasti on. Tuopi arkeen vähän niin kuin semmoista vaihtelua. Nähään kesällä Siilinjärvellä Onnemaassa ennen juhannusta ensimmäinen esitys ja siitä kaikkiaan 17 vetäsyä pitkin kesää. Kiitoksia oikein paljon. Aivan loistavata, että olitte paikalla. Isot kädet teille kaikille ja kiitoksia.